Terve. Tänäänpä ammutaan ja kokeillaan täytteisiä, eli slukeja. Ja kaverina mulla on tässä hommassa tänään. Terve vaan. On Sirviö Heikki ja tässä on erää- ja luontokuvien Keräsen Samilla kaverina tänä päivänä. Ja meillä on tarkoitus kokeilla vähän näitä haulikon täytteisiä. Tässä on Juurtilta on tullut useammanlaista versiota täytteisistä. On Rossa 32, Monoliittia ynnä muuta, Winchesterin kuulaa. Ja tänään vähän kokeillaan sitten nopeuksia ja vähän upotuksia, että miten se tuommoiseen märkkään sanomalehteen mikäkin kuula uppoaa. No niin, testiaseena meillä on tämmönen Finnmarokki 512S 12.76 ja luotipiippu on 6.55 ja tähtäimenä on kahlesin Puna.RD-C, uusi malli, tullut vasta tänä keväänä markkinoille ja hyvin kyllä näyttää toimivan tässä hommassa. Hyvä osuma! Oliko? Seuraavaksi kokeillaan tämmöstä duplex monoliitti 32. Katsotaan tuohon märkkään sanomalehteen, että minkälaisen äjäyksen se antaa. Ja vauhit oli maltilliset 4.18. No niin, tässä on seuraavaksi on dupleksi Rossa 32 ja katsotaan, että miten se sattuu. Eli se on semmoinen expanding, eli laajeneva kuula kyseessä. Joo, eli seuraavaksi kokeillaan tämmöstä Jupo 28 dupleksia. Katsotaan miten se tuohon märkkään sanomalehteen purasi. Sitten on kokeillaan tämmöstä Hexolit 32 dupleksia ja tässä pitäisi olla sitten 36 milliä tuo aukeama. Niin, sitten kokeillaan Pap Armin 61-senttisellä slugipiipulla Winchesterin yhden otsin, eli 28 rammasen lyijytäytteisen vauhtia ja vähän läpäisyä. Avo tähtäimellä. Niin.
on tehnyt ennenkin. On. Joo. Joo, hän melko on. Pienen näköinen on tuo maali, niin. Ei ole suurennosta yhtä. Kyllä se on. Kyllä se on ihan toivottaan peli. Siinäpä on 100 metristä possua ammuttu 3 kertaa täytteisiä. Ja täytteiset on vienyt luntapöllyysi tuolla ja sitten on ranka kyllä osuma tullut ja yksi on jossain. Kiväärimies on saanut töpseliin ylimääräisen reijän vielä ja sitten on tuolla ja pötsillä ja tuo se olisi kansa. Kaikki possussa. Kyllä. No niin, kokeillaanpa sitten tuota, mitä se sanoo. Possu, jos täältä 100 metristä hurautetaan täyteisellä. Katsotaan, miten käy. Merkkas osuma. Kokeillaan toinen vielä. Lopetuslaukkaus. No niin, pari kertaa hurautettiin nyt ja siinä on toinen on mennyt tuosta ja toinen on vähän ruopastunut. Pikkusen alavoittoinen osuma. Tuolla olisi mahtanut possulla vauhti kiihtyä, mutta siihen se tuosta se olisi saattanut jo ruveta henkeä ahista. Kyllä. Winchesteri näkyy toimiva ihan vahvasti.